Tänään pränkätään ohjeet. Mulla on vettä viinapullossa. Katsotaan reaktiot. Käy. Käy. Kamera käy. Kamera käy. Andres Ruski. Playmobil käy. Playmobil käy. Mitä tarkoittaa? Se on se semmonen auto. Semmonen auto, mikä käy. Mitä tarkoittaa? Semmonen Attendossa semmonen auto, mikä käy. Mitä sulla on siinä kädessä? Mitä niin? Vettähän sinulla on. Mitä sä hörsöät? Anna haistaa sitä. Ei. Nyt vie se pullo sinne oikeesti. Kato hetken tästä telkkaa. Päivälää. Nyt Niko, et sä kato mitään toi kädessä. Ylös, lopeta. Nyt sä lähdet vetää siitä. Sä et ota yhtään huikkaa enää yhtään siinä. Mä otan tän, mä huoleen. Antti olla muuten viimeinen kauppareissu. Nyt Jari jumalauta! Mä en joulu. Nyt sä häivyt Niko siitä. Mä en oleko tää. No kyllä mä Mä sen vien tän huoneeseen, mä pidän tosta huoleen. Sä et muuten saa iltapalaa. No Ei joo. oo sulatejuustoa, ei oo kaakao. No on nyt kun mä palautin sen. Musta lapselle se sitä vaaraa. Ei kun ei sun tarvii edes tollasta niin tuoda tähän näytille. Se vähän näet mitä Jari innostuu. Ei mä innostu. Aikalta mä oon viinalle, aina minuutin viinalle, mä oon juonut, mä oon yhtäkään. Eikä se mukeus sulla heiluu sen kanssa. Tässä on uusi pääosan näyttelijä Huippinuuppi TV:stä. Huippinuuppi TV. Älä koske mun tissi. Ja rinnatkin ovat kohillaan. Niin, välillä ei ole. Kiinnostaa sanoi Seppä. Se teki brändin. Se näki brändin.